STM32, Nucleo 64 on ST-Micron valmistama prototyyppialusta esimerkiksi nopeaan IoT-laitteiden kehittämiseen. Pakettiin kuului lisälevynä monisensorilevy IKS01A1 ja Bluetooth Energy lisälevy IDP05A1, joista käyttöönottoesimerkki kattaa monisensorilevyn. Aloitetaan tutkimalla valmistajan nettisivuja, jotka löytyvät oheisesta osoitteesta. Oleellisimpina piirteinä mainittakoot mikropiirin ARM-arkkitehtuuri ja piirilevylle integroitu ja tarvittaessa irrotettava ST-Link-ohjelmointilaite. Piirin voi määritellä olemaan 3 eri moodissa, kun USB kytketään. Debug-portti, jota kautta ohjelmaa voi askeltaa oikean softan avulla. Virtual COM-portti, muiden mikrokontrollerienkin tapaan tuttu sarjaportti-emulaatio. USB-massamuistitila, josta kerromme enemmän myöhemmin. Seuraavaksi avataan Mbed-ohjelmointiympäristö. Nucleo-tuoteperhe tukee suoraan Mbed-pilviohjelmointiympäristöä. Luodaan tunnukset osoitteessa developer.mbed.org. Kun kirjautuminen onnistuu, avataan editori painamalla Compiler-nappia. Ensimmäisenä valitaan prototyyppilevy oikeasta yläreunasta. Tarkista valitsevasi oikea piiri, Nucleo F401RE. Liitetään Nucleon lisälevy, jossa on muutama erillinen sensori. Minun tapauksessani IKS01A1. Painetaan Mbed-nettisivulla ylärivistä Import-nappia ja haetaan tällä hakusanalla. Valitaan Team ST:n tekemä Hello World IKS01A1-projekti. Tuplaklikataan se auki ja painetaan hyppyikkunasta Import-nappia. Projekti aukeaa eteemme. Maan CPP aukeaa tuplaklikattaessa. Koodi on täten avoimesti muokattavissa. Painetaan Compile-nappia ylärivistä. Nettisivu tarjoaa valmista binääritiedostoa. Tämän voi joko tallentaa suoraan laitteelle tai tallentaa koneelle. Tallentaa suoraan laitteelle? Kyllä. Kuten jo mainittu, laitteessa on USB-muistitila oletuksena käytössä. Kun laite kytketään tietokoneeseen, on se kuin USB-muistitikku näköen D-asemana. Kun binääritiedosto joko raahataan resurssihallintatyökalulla tai tallennetaan suoraan tälle D-asemalle, laite ohjelmoituu. Seuraavaksi avataan sarjaportti, esimerkiksi seuraavalla Minicom-komennolla, tai mikäli käytät Windowsia, puttiohjelman tulisi tuoda sama tulos seuraavilla asetuksilla. Ensimmäisenä valitaan Connection Type olemaan Serial. Seuraavaksi asetetaan väylänopeus olemaan 9600. Nyt valitaan oikea sarjaportti, joka näkyy laitehallinnastasi. Paina OK-nappia. Mikäli kaikki meni suunnitelmien mukaan, tulisi sarjamonitorin ikkunassa näkyä jotakuinkin seuraavaa. Onneksi olkoon, ja hyvää onnea jatkossakin STM32-kontrollerien ihmeellisessä maailmassa.